No niin, nyt sillä olisi uusi putki paikalla. Pitäisi alkaa koittamaan. Tuleeko lisää tehoa? No niin, nyt on uusi pakoputki kokeiltu. Huipputeho ei nousu. Katkoviivalla on vanha putki ja tämä kiinteä on uusi putki. 60 vetoa ainakin otin penkissä ja on säätänyt tätä. Ei se vaan saa huipputehossa kiinni tuota vanhaa.